Water voices in the hall. The elevator's coming down. One of man is telling stories. He used to work before the night. Girls are fighting on that playground, and kicks the one who's down. When the rotten river's flowing, it's mighty nice and loading. Can't you see? You're all killing time. Thank you.
Channel Mac, yeah! Biisi on tehty vuosia sitten jo ja kertoo Kannelmäestä. Me ollaan tosiaan Kehärätä Tourilla Kannelmäessä. Viimeksi oli Pohjois-Haaga. Seuraavana Malmin kartano. Tää Kannelmäkihän sopii soittajalle kuin naula päähän, kun täällä on kaiken maailman soittajan teitä ja pelimanninkatuja ja trumpettiteitä ja klarinettiteitä ja vaikka mitä soittoa. Sitra ja pasuunaa, aivan huikeeta. Tuossa on huikea baari Kannel Crow, johon liittyy myös opiskelua, joilta bilemuistoja, jos ei sitä ole purettu. Toi vanha ostari on purettu tuolta ylhäältä, totta siellä oli Britanniat ja tämmöset. Universet Trio kiittää. Kiitos paljon kaikille katsojille. Kiitos kuvaajalle, Loviisalle. Saanko sanoa vielä? Pari vuotta sitten tässä järjestettiin Kannelmäestä suunnistuksen Suomen mestaruus. Sprinttisuunnistuskilpailut. Ja sä oot niinku Suomen Kannelmäen suunnistusmestarissa voitat täällä vai? En voittanut. Kiitos paljon. No täällä Kannelmäessä ollaan sunnuntaina 21. päivä maaliskuuta vuonna 2021. Introlla kuultiin Helvetin käkikellon kappaletta parinkymmenen vuoden takaa. Seuraavana Malmin kartano.